His body was weak. Here you well said my name, Captain Me. I am here now. It's on you. It's all your fault. Now he's gone forever. Say goodbye. Moi ja tervetuloa tähän videoon. Tänään me tehdään itse asiassa YouTubettajasta maskeerausvideo. Eli tämä on Jacksepticeyn anti-muoto, jonka nimi on anti-Jacksepticeye. Ja se on semmoinen niin kuin pimeä puoli, mikä hän ja hänen faninsa on periaatteessa luoneet. Ja se on oikeastaan lähtenyt elämään ihan omaa elämäänsä, että sillä on oikein kunnon funny base. Ja erityisesti mä tykkään tämän Konoiran hahmoversiosta ja mä halusin tehdä siitä niin kuin naisversion. Ja mä löysin, että joku oli tehnyt tämmöisen editoinnin siitä niin kuin naisena, joten mä pohjautin mun asuninkin sen mukaan, että mulla on tämmöinen korkeakauluksinen paita ja vihreä perukki. Ja tosiaan tää on tämmönen pimeä puoli Jacksepticeista, joten jos haluatte tietää, mikä tämän juttu on, niin mä linkkaan hänen videoitansa, missä käsitellään kyseistä aihetta, niin tonne alas. Mutta ensimmäisenä, mitä teidän kannattaa tehdä, on pistää piilarit. Ja ne on tällä kertaa mustat. Ja muistaakseni mä ostin nää Cybershopista tai Punanaamiosta. Molemmissa myydään muistaakseni melkeinpä samoja, joten no worries, näitä saa kummistakin. Ja sitten mä laitoin itselleni meikkivoiteen valmiiksi. Ja tää on oikeastaan ihan perus kauneusmeikki nyt aluksi. Elikkä mä teen ihan varjostukset mun Kat Von D:n Shade & Light paletilla. Ja ihan miten mä tekisin normaalisti varjostukset. Sen jälkeen mä pistän myöskin vähän poskipunaa ja siihen mä käytin Nyxin Sweet Cheeks-palettia. Ja highlightiin tietysti Nyxin Strobe Genius-palettia. Ja mä käytän tässä videossa Nyxin Ultimate Eyeshadow-palettia sävyssä Cool Tones. Ja mä pistän siitä ensimmäisenä tämmöstä tosi kirkasta violettia, koska toi Konoiran piirustussuunnitelmassa silloin aika liilat vaatteet ja liilat silmätkin muistaakseni, niin mä halusin, mun mielestä se näytti siistiltä vihreän kanssa. Ja mä laitoin sitä sitten tähän sisäänurkkiin tätä liilaa ylä- ja alaluomelle. Hienosti olin myös ei-tarkennuksessa tämän osion videosta. Ja sitten mä vähän sitä yrittelin häivytellä tuohon mun paljaaseen ihooni. Ja sit mä otan samasta paletista semmosen todella tumman, melkein mustan luomivärin. Ja mä aloin varjostaan tuolta ulkonurkasta sisäänpäin. Tää ei oo oikeesti mikään hirveän hankala silmämeikkitutoriaali, mutta mä ajattelin, että mä teen nyt tähän loppuun tämmösiä kauneusmeikkejä, mitkä on helppoja toteuttaa. Ja tää on yksi mun omista lempihahmoista ja mun mielestä on tosi siistiä, että YouTubettajasta on tehty tämmönen hahmo ja jotenkin, en mä tiedä, se on mun mielestä vaan niin siisti idea, niin lähinnä sen takia tein tämän hahmon videolle. Ja olen kova Jacksepticeye ja anti-fani, joten jei. Tässä ei oikeastaan mitään muuta olekaan kuin häivyttelyä. Todella paljon ja värin lisäämistä, kun se aina loppuvälillä tai häivytty vähän liikaa ja et lisäilkää niin paljon kuin tarvitsee aina välissä. Ja sit mä otin ihan tussilainerin ja mä tein todella isot rajaukset. Ja sit mä tykkään yleensä yhdistää sitä tummaa luomiväriä tuohon rajaukseen, niin sille että se näyttäisi menemään samassa linjassa kuin se rajaus, se luomiväri.
Sitten pistetään silmän sisäosaan vähän mustaa kajalia, koska sen piti näyttää mahdollisimman paljon siltä, että mun koko silmät on ihan mustat, kun ne on auki. Mutta se on tosi vaikeaa saada ilman skleralinssejä, mutta mä koitin parhaani tekemällä tämmöiset isot mustat rajaukset ja isot tekoripset ja isot kaikkea. Ja mä häivyttelen sen kynäsiveltimellä ja mustalla luomivärillä. Tietysti ripsiväriä ja sitten me pistetään ne massiiviset ripset, mistä mä puhuin. Mä käytin niitä ensimmäistä kertaa tässä videossa, joten ne on vähän tönköt, mutta ne oli aivan upeat. Mun pitäisi leikata niitä, että mä voisin käyttää niitä joka päivä, mutta mä halusin pitää ne kokonaisina tässä videossa, joten ne on tosi massiiviset. Ja jos haluatte tietää näiden nimet, niin mä linkkaan, mä laitan ne tonne alas. Sitten mä käytin brow pomadea ja mä tein itselleni todella vahvat kulmat niin kuin omaan makuuni, tosi tummanruskeat ja vahvat. Ja tässä meni hetki, kun niitä oikein kaivo tänne, mutta mä yritin tehdä itsestäni mahdollisimman ilkeän näköistä normimeikillä. Mä halusin lisätä vielä noihin sisänurkkiin tämmöstä yksittäistä luomiväriä nyksiltä, mikä oli todella todella kirkas helmiäinen. Ja sitten mä käytän tätä Liquid Suede huulipunaa nyksiltä. Ja tää oli jotenkin tosi siistin näköinen. Mä jotenkin kuvittelin, että tällä hahmolla olisi tummat huulet ja tummat silmät, jos se olisi minun versioni tästä. Ja sitten oikeastaan mä vaihdoin peruukin itselleni, jonka mä lainasin Tiiltä ja mä oletan, että se on eBaystä. Tää vähän ei oikein istunut tuolla mun päälailla, se näytti vähän isolta sieltä mun päälaista, mutta muuten mä tykkäsin tästä, että oli tosi siistin värinen. Ja sitten onkin aika tehdä se viilto, minkä Jack on ihan itse omissa videoissaan tehnyt, että hän mukaan niinku viiltää oman kurkkunsa auki, kun Antti on hänet vallannut. Ja mä tein tän niin helposti kuin vaan voi, eli mä otin ihan vaan tekoverta. Eli mä käytin ensin tosi juoksevaa tekoverta, tuohon ihan vanupuikolla laitoin sen alueen ja sitten mä töpöttelin sinne paksumpaa tekoverta, kun on olemassa myös tämmöistä paksumpaa ja jämäkempää tekoverta, niin tuohon keskelle, niin että se näyttää syvemmältä, mutta totta kai tähän olisi voinut pistää vähän mustaa luomiväriä alle ja se olisi tehnyt saman asian, mutta joo, näin helposti tehdään haava. Ja sitten me päästään tähän hauskaan osuuteen, mistä mä tykkäsin tosi paljon, koska sillä Konoiran hahmolla, minkä hän on tehnyt Jackin antiversiosta, niin sillä on semmonen olomuoto kuin Goop, tai siksi ne sanoo sitä, eli se on tommonen sen true form, että se on musta valuva möyky asiaa. Ja mä käytin tähän ihan bodypaint-värejä, ja mä otin mustaa bodypaint-väriä, ja mä kastelin siveltimen erittäin märäksi. Ja sitten mä tökkäsin sitä silmän alle. Ensin aloitin siitä kohti. Ja sitten mä yritin pistää mun pääni vähän niinku alaspäin katsomaan, että se valuisi pitkin mun poskia. Ja loppujen lopuksi mä tein silleen niinku ihan ympäri mun kasvoista. Niinku se goop oikein niinku valuisi ulos ja yrittäisi ottaa vallan tästä antihahmosta.
kiitos kun katsoitte. Käykää ihmeessä oikeasti tsekkaamassa Jacksepticeyen kanava ja sitten ne videot, mitä hän on tehnyt tästä antijutusta. Siinä on niinku kunnon tarinat niiden ympärille kehitelty ja sitten myöskin Konoiran piirustuksia. Mä linkkaan hänet tuonne alas myöskin niin niitä katsomaan. Mutta joo, kiitos kun katsoitte. Toisiksi viimeistä viedään. Nähdään huomenna. Moi moi!